Morstavas on Job täällä ja videoblogin parissa. Kyllä, nämä on vähän harvinaisempia mulla, mutta silloin kun näitä tulee, niin mä pyrin käymään mahdollisimman paljon erilaisia asioita läpi. Mutta aloitetaan nyt tuosta viime viikonlopun Assemblyistä. Eli viime viikonloppuna oli Assemblyt, ja meillä oli siellä FTVn piste, ja siinä pisteellä sitten meitä vastaan pystyi pelailemaan erilaisia pelejä. Ja mulla oli siellä mukana Wii U, ja Wii Ulla oli sitten Smash Bros, ja sitten meillä oli 4 tietokonetta, joilla pystyi pelaamaan. Ja siellä mä itse asiassa tutustuin tuohon PUBGiin, eli PlayerUnknown's Battlegroundiin. Mä itse asiassa tykästyin siihen peliin sen verran, että mä ostin sen ja sitten striimasinkin sitä tässä yksi päivä. Joten siitäkin tulee varmasti lisää sisältöä sitten jossain välissä. Lisäksi mä huomasin myös, että Assemblyt oli ihan tapahtumana mukava ja muistin, että minkä takia mä tykkään siitä tapahtumasta. Joten mä tuon varmaan tulevillekin Assylle sitten tulemaan aina. Ja lisäksi on viljelyä. Mä itse asiassa tein aika paljon tuossa puhelimen esittelyvideolla. Joo. Mä en ollut käsikirjoittanut sitä mun puhelimen esittelyvideoa etukäteen kunnolla. Mulla oli siinä vaan pointit, joista mä puhuin. Ja tavallaan keksin siinä kuvausvaiheessa sen, mitä mä sanon. Sen takia siinä videolla oli aika paljon kaikkea toistoa lisäksi ja muuta tollasta. Kumpi teidän mielestä on parempi tapa tehdä? Se, että mulla on tollainen pointit, tärkeimmät asiat, mistä mä puhun, kirjoitettuna ylös, ja sitten mä keksin tavallaan siinä hetkessä ne, mitä mä sanon, vai se, että mä käsikirjoitan kunnolla sen videon alusta loppuun, ja luen suurin piirtein sen skriptin sellaisenaan. Tossa nyt on 2 tommoista videota. Se Acerin koneen video, minkä mä tein joskus vuosi sitten, niin siinä mä olin käsikirjoittanut sen kokonaan, ja nyt sitten toi Xperia Access Premium video, niin sitä mä en ollut käsikirjoittanut sanasta sitten yhtään. Et siinä se oli vähän se, että mä katsoin mitä mun pitää puhua, kuvasin sen ja yritin saada niin kuin mahdollisimman järkevän kuulossa, mutta siitä siinä tuli jonkin verran toistoa. Et kumpi tapa teidän mielestä on parempi tehdä noita videoita, tai kumpaa on mukavampi katsoa, sanotaan näin. Ja muutenkin, niin mitä mieltä te olette tuommoista tuoteesittelyistä? Et onko tommoset mukavia ja haluaisitteko te niitä lisää? Mitä silloin vuosi sitten, kun mä tein sen Predator-videon, niin mä huomasin, että tietokoneisiin liittyvät videot kiinnostaa teitä todella paljon. Ja mä varmasti haluaisin tehdä semmoisia videoita lisää. Joten, niin, laittakaa kommentteihin, että onko tommoset videot kiinnostavia ja mitä muuta te haluaisitte nähdä tällä kanavalla. Ja sitten voitaisiin siirtyä siihen, että mulla on Discord-server ollut jo itse asiassa pari vuotta, mutta mä en ole sitä kovin paljon ilmoitellut missään, ihan vaan sen takia, koska se on ollut enemmänkin ton We Accidentally Everything, eli vain alla. Ja mä en ole viittinyt sitä tuoda tällä kanavalla niin paljon esille vielä, koska meidän on pitänyt saada meidän moderaattorit ja muut vastaavat semmoiseen tilaan, että ne tietää, että hei, tästä jutusta tulee joskus video ja niin suurempi ilmoitus. Että siinä on nyt tällä hetkellä enimmäkseen striimien kautta löytänyt, jos niitä on seuraillut. Ja tosiaan meillä on tuolla Discordin puolella, siellä on huoneita, mihin pääsee, siellä on myös Twitch-subaille omat huoneet, minne pääsee nekin, ja sitä kautta pyritään kyllä niinku olemaan yhteyksissä sitten kans kaikkea. Mä seurailen itse ainakin siellä yleistä keskustelua todella paljon, ja pyrin siihen käydä välillä osallistumaan. Lisäksi sieltä voi kysyä apua, jos on jotain teknistä ongelmaa jotenkin laitteiden kanssa ja tämmöistä. Joten, ja tietenkin pystyy myös etsimään peliseuraa. Joten jos tommonen tavallaan yhteisö tai vastaava kiinnostaa, niin Discordiin voi tulla. Linkki löytyy tuolta videon tiedoista, että sieltä vaan sitten klikkailemaan ja lukekaa ne säännöt. Mä painotan sitä jo tässä vaiheessa. Siellä on säännöt syystä, ja on ollut monia tapauksia, jotka on lentänyt pihalle heti samaan tien sieltä. Niin. Joten, joo. Discordin linkki löytyy videon tiedosta, sinne voi tulla, ja siellä voi sitten puhua. Mutta se ei ole pelkästään siihen, että niinku puhuu muun kanssa, vaan se on enemmänkin semmoinen community-puoli. Eli siellä pystyy juttelemaan muiden kanssa ja niinku etsimään pelikavereita ja sen tyyppistä. Et se ei ole niinku minun ja teidän väliseen keskusteluun, vaan se on semmoinen yhteisö, johon voi liittyä. Ja johon voi niinku liittyä ja sitten voi jutella muiden kanssa. Joo. Tämä puhuminen on välillä hyvin vaikeaa ja mä en niinku tiedä, että minkä takia mä tein sitä niin vaikeaa. Sitten mä äsken tuossa mainitsin striimeistä, niin mä oon pyrkinyt nyt taas striimailemaan aktiivisemmin. Mulla on tossa oli silloin vuosi sitten pikkasen kaikkia kiireitä, mä en kerännyt striimailemaan tai pari vuotta sitten, jolloin mulla tuli se vuoden striimitaukokin. Mutta nyt mä oon pyrkinyt taas, että mä pyrin striimaamaan vähintään 203 kertaa viikossa.
Twitchin linkki löytyy tuolta videon tiedoista, ja mä striimaan Twitchiin sen takia, koska Twitchissä chatti on vaan niin paljon parempi kuin YouTubessa. Twitchin chatti, sitä on Twitchissä on pitkään kehitetty ja näin poispäin, niin se on niin paljon semmosia ominaisuuksia, joita mä kaipaan YouTuben selissä, että mä en pelkästään sen takia striimaa YouTubeen, mutta mä oon nyt viime aikoina tullut noita mun suurimman osa noista striimeistä, mitä mä oon striimannut Twitchiin, niin myös tänne YouTuben puolelle sitten vodeina. Ootteko te tykännyt siitä, että tulee striimit jälkeen YouTubeen? Onko toi ollut hyvä juttu vai huono juttu? Pistäkää kommentteihin, mä kyllä luen kaikki kommentit ja sitten pyrin vastailemankin niihin. Ja niin, sitten vielä yksi tärkeä asia, mikä mun piti käydä tällä videolla läpi, niin tulevan viikonlopun Tubekon. Kyllä. Mulla on Tubekonissa vaikka kuinka paljon kaikkea ohjelmaa, ja mut siellä tosiaan sitten löytää erilaisista paikoista. Että lauantaina mulla on toi Yleisön Meet and Greet. Se on siihen arvottiin liput muistaakseni, oliko se nyt viime vai toissa maanantaina. Se olisi on rajattu Meet and Greet. Sen jälkeen, tosiaan toi oli siis kello 13. Kello 14.45 mulla on Splain-pisteellä Meet and Greet, sinne sitten vaan jonottamaan, jos ei Special Meet and Greetiin päässyt. Kello 16.00 niin mulla on Tubekon Centerissä tubettamisen tekniikka, paneeli mä oon siinä mukana, puhutaan vähän siitä, että mitä kaikkia videoiden tekemiseen liittyy, niin kuin tekniseen puoleen, ja sitten vinkkejä siihen, että miten se onnistuu, ja miten editoidaan juttuja, ja mitä kameroihin tulee. Joo. Mä tuun tietää tosi hyvin, mistä mä puhun. Ja sitten vielä 17.15, niin mulla on peliluolassa Glyphin kanssa säätö. Pelataan vastakkain jotain. Mutta oli lauantai-ohjelma. Sunnuntaina sitten kello 12, niin mä pelaan Janskin kanssa tuolla peliluolassa taas vastakkain jotain. Ja sitten mulla on kello 14.20 päällä Glyphin kanssa Asus Rock Overwatch Challenge, joka tulee olemaan varmaan hyvin mielenkiintoinen. Mä en siitä kerro vielä enempää. Siitä voitte sitten ottaa selvää silloin sunnuntaina kello 14.20. Mut joo, tässä oli pitkälti kaikki tämmöiset asiat, mitä mä halusin nyt käydä läpi. Mun vielä tarkistaa, että mulla oli rekordi päällä, koska mä oon välillä tehnyt senkin hienon havainnon, että kun mä kuvaan jotain, niin mä selitän pitkään, ja sitten mä katson rekordia, niin ai, se ei rekordaakaan. Tämä oli mielenkiintoista. Mut joo, ei kai siinä. Jos täällä on jotain kysyttävää mihin tahansa asiaan liittyen, lyökää tuonne kommentteihin. Ja kertokaa tosiaan palautetta siitä, niin että ootteko te tykännyt noista esittelyvideoista. Mä kumminkin panostan niihin todella paljon, että vaikka mä en ollut käsikirjoittanut kunnolla tätä puhelimesta tehtyä esittelyvideota, niin mä silti kyllä kulutin todella aikaa siihen, että mä kävin läpi tämän puhelimen ominaisuudet ja tällaiset. Et silloin kun mä teen tommosen videon, niin mä pyrin tekemään ne mahdollisimman kattavasti, ettei tuu sitten sitä niin, että sä unohdit sanoa jonkun oleellisen asian tästä näin, että tää muuttaa täysin tää koko touhun. Niin. Mut joo, laittakaa kommentteihin, millaista sisältöä teitä kiinnostaa nähdä. Ootteko tulossa Tubekoniin, laittakaa sinne niin ja kommentteihin siitä niin ja heittäkää kysymyksiä, mä vaikka vastailen niihinkin. Vaikka vastailen, kyllä mä niihin pyrin vastailemaan. Joo. Lisää kahvia koneeseen. Me nähdään seuraavassa videoparissa. Se on tältä Räämora ja toivottavasti tykkäsitte videosta ja kattokaa tuolta ylhäältä ihmeellisiä videoita. Tai tuolta ylhäältä. Onko mä laittanut tuohonkin jonkun endcarri?